Access ja säiliöiden tilavuodet tosiaankin niin, että puhdas vesisääli on 3 litraa ja likavesisääli on 4. Ja hyvät edut tässä koneessa on tietenkin se, että on pieni ja matala, päästään tasojen alle. Ja sitten semmoinen asia, että täällä pystyy pesee ja imemään molempiin suuntiin. Tässä uudessa Tenantin T300-mallissa LCD-näyttöversiossa niin pystytään näyttämään käyttäjälle videoitse, miten päivittäiset huoltotoimet ja muut tehdään. Tässä on tällä hetkellä vajaa 10 videopätkää eri toimista. Tässä nyt muun muassa näytetään, miten imusullake putsataan. Joo, mä kuitenkin haluan kertoa, että tässä on uusi Taski 2100 Micro. Pienemmän luokan päätäyttävä kone, työleveyttä 55 senttiä. Imusullake on vain 64 senttiä, eikä ei tule paljon sitä koneen peruslinjasta ulos. Paljon hyviä uusia innovaatioita, eli esimerkiksi istumen säätö. Ajajan mukaan voidaan ilman työkaluja siirtää heti istunta ihan pidemmillä ihmisillä tonne ja vaikka ihan tonne alas. Samoin ohjauspyörä saadaan syvyyssuunnassa säädettyä. Niitä voidaan siis koodissa liottaa muuta aika työlästä ja sitten muuttelun kannalta ja muuta, ja pieniä esineitä. Tähän laitteeseen saa tehdä vakiokorien varustukseen semmoiset verkkokoritelineet, mitä saadaan nämä pienemmät laitettua. Ja sitten taas toisaalta pehmolelut ja tämmöiset, niin nehän on tähän saakkakin pesty pyykinpesukoneessa, niin ne toimii edelleen samalla lailla niiden peseminen. Niin, siis täällä on vesi päällä pois. Sitten on ekoasentaraina pystyy ajamaan. Vesimäärä puhdas vesi tulee sitten tuon keltaisen kortin. Tässä on tonne tankataan sitten puhdas vesi. Eli uudet tämmöiset plussalaatuiset käsipyyhkeet, mitkä on isossa rullassa, paljon pehmeämpi, kaksinkertainen. Sitten tuli tämmönen systeemi WC-paperi, mikä on 3-kertainen, pehmeä. Ja sitten on tämmönen 4-kertainen pehmeä WC-paperi. Tää on tosi miellyttävä pehmeä. Voi verrata niinku lampin ihan semmoiseen, mitä vähittäiskaupassakin myydään. Joo, eli näitä esteettesukoneita menee moneen käyttötarkoitukseen. Muassa pakolaiskeskuksen numerossa koneita. Täällä on mukava, kun täällä on tämmöinen kielivalintanappi. Tässä täältä löytyy eri kieliä sitten. Muun muassa turkki, joka tällä hetkellä on tärkeä kieli siellä. Tervetuloa Kilpecleanin osastolle. Uutuuksia syksyllä lanseerattu ensimmäistä kertaa yleisölle näytillä. 3 lattiahoitotuotetta, tässä ensimmäinen. Meidän valikoimaa mullistava Kiilto Floor Makeup, käyttövalmis puhdistus- ja hoitoaine. Hoitokiillotukseen. Äärettömän hyvä yleiskäyttöön tarkoitettu density-pohjainen puhdistus- ja suoja-aine. Allergia-astmaliiton tunnuksella varustettu. 2/3 uudesta tuotteesta on allergia-astmaliiton tunnuksella varustettu. pH vaihtelee annostusta muuttuu. Eli kun otat täältä tämän pienimmän annostuksen 2 milliä litralle, niin pH on 7,7. Silloin se toimii tasokkuutta, kevyesti likaantunut alue, näin. Nostat vähän annostusta, pH nousee tuonne 8, voit alkaa tekemään pintapuhdistusta. Heli Autio Vikyr Clean Sverige AB. Täällä sitä taas ollaan ja mielellään tullaan uudestaan. Meillähän löytyy kaikki siivousalan tuotteet, väri ja siivouksia on meidän mottomme. Eikä näissä olisi täällä varmasti yrittää tehdä töitä. Pitkään näihin koholaitteisiin, mutta kun se on lisävarusteena, se hinnassa 6 €. Että ei ole kallis, mutta ei vaan ole niin vakio. Estää kaiken maailman hiusten ja muun kevyen roskan menon.
imuturbiinilla. Ja pystyy pesemään niin hienolla pesuaineliuosella ja tarvitsee erikoisaineita siellä asialla. Ja koko sarja. Saippuannostoja, vessapaperiannostoja. Tässä on minijunta, 2 rullaa. No niin, eli tässä on näitä siivouksessa käytettäviä erilaisia käsineitä. On kertakäyttökäsineitä, jotka voivat olla materiaaliltaan vinyyliä. Vinyyli on tämmöinen muovimainen edullisin versio silloin, kun on joku sellainen kohde, missä käsinettä tarvii kovin usein vaihtaa, niin silloin tämä on kätevin ja edullisin versio. Vähän tämmöinen muovimainen, rikkoutuu helposti, mutta sitten jos se on kohde sellainen, että se heitetään heti pois, niin järkevin valinta. Malleina tässä esityksessä toimivat tänään Lahden Serbion henkilökunta. Saimme siis aitoja työntekijöitä ja esimiehiä esittelemään siivousalan työasuja.